pojat, kuulkaa, nyt on melekosta touhua. No niin, hyvää perjantai-iltaa kaikille. Kaikille ja joo, minä on tässä nyt vähän tosiaan on mietiskelty tämän ladan moottorin osalta, että mitä siihen nyt ruvetaan tekemään ja suunnitelmia on koko ajan ja männät on hakusessa nyt ja mitä nyt muutakin tarvitaan, laakereita ja tiivisteitä ja isommat venttiilit on vähän hakusessa tossa noin ja mitä muuta. No kuitenkin varaosia on nyt tossa hakusessa vähän sieltä täältä, tarvittais niitä ja nyt tässä sitten niin sitä ootellessa niin mulla on tuolla sylinteriryhmä on nyt, se on oikeastaan ihan purettuna, se ottaa vaan, että jos käyttäis vähän pesussa sitä ja sitten koneistamo hommia ois siinä sitten. Pitäis mäntiä, jos siihen tarvii porailla ja tota lohkoa laskee. Sitten mulla on tässä, mä jo eilen illalla, torstai-iltana, eli eilen illalla vähän jo aloittelin täällä pikkasen tosta rupesi kaivelemaan pari sylinteriä. Tossa kaksi on vielä koskematta, niihin en oo koskenutkaan, mutta näissä kahdessa jo vähän aloittelin tossa noin hakemaan, että saatasko siitä vähän lisää voimaa, en tiiä. Mie kun näistä hirveesti tiiän, tää on vähän täytyy perstuntumalla tehdä näitä vehkeitä, niin katsotaan nyt mitä tästä ruppee tulemaan, että siitähän tää ruppee lähtemään. Ja mulla tässä Jyrsin hommassa, mulla on vaan täällä erilaisia teriä on muutama kappale. Joku kysyy kuitenkin, että millä jyrsit, niin tollasia. Sit mulla on tällässä vähän pitemmässä varressa olevia, niin pari kappaletta, niin tollasilla. Ja tuolla porakoneessa onkin yksi paikallaan. Niin. Näillä nyt ainakin aloitellaan ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Mulla ei oikein mitään kunnon vinkuakaan, että porakone hoitaa nyt tossa sitä virkaa tässä ja ihan hyvinhän tuo onnistuu silläkin, ei siinä ole mitään. Mutta joo, tällaista puuhastelua mulla nyt on. Eilen vähän aikaa tossa ton kaksi sylinteriä koiti jyrsiä ja nyt mulla on kato hyvä tässä, kun siinä on musta raja näkyy nyt nätisti tossa noin, että mihin asti minä voin mennä, että kannetiivisteen ei mennä tonne liian pitkälle kannetiivisteen liekkirenkaalle, niin. Siinä on nyt hyvä työskennellä, kun on ihan selkeä musta raja, mitä myöten mennä. Joo, tällaista pikkupuuhastelua oli eilen illalla ja tänään mä jatkan nyt tässä, mä rupeen vähän hommiin ja mä en taida piittiä kuvata, kun ei näin nyt ole paljon katsottavaa, mitään muuta ei kuulu kuin porakoneen ääni ja alumiinilastua lentää. Alumiinilastua, pöydät kovannaa täällä niin kuin näkyy, niin sitä rupeaa tulemaan hyvin, mutta ei se mitään haittaa. Kiitoksia taas tästä videosta, kun jaksatte katella ja koitetaan lisää tehdä vielä. Niin joo, aika paljon on nyt kyselty, että mitä on niin kuin tähän moottoriin tehty ja mitä siihen nyt tehdään. Niin. Kaikista paras, mä en viitti sinne teille vastailla sinne. Ihan hyvä, kun laitatte kysymyksiä ja kommentteja sinne, mutta mä nyt ajattelin, että mä en
vastailen niihin nyt erikseen, että kun jokainen kysyy vuoroperään vähän niin kuin sitä samaa asiaa sitten, niin kaikesta paras on, kun seurailette tätä videosarjaa nyt, mitä mä tässä puuhastelen tämän Ladan moottorin kanssa, niin mä luulen, että tässä selviää nyt kaikkein parhaiten, että mitä meillä on niin kuin tähän tulossa ja mitä tehdään, niin. Se on niinku kaikista helpoin konsti. Maltatte vaan aina odotella uusia videoita, kyllä niitä täältä tulee sitten. Ja tässä kun itsekään ihan vielä välttämättä tiedä, että mitä nyt ihan just tehdään tähän näitä. Tehdään vähän sen tuntuman mukaan, mikä on. Mutta ei mitään. Palataanhan taas seuraavassa videossa. Nyt on tosiaan palotilat on nyt työ alle ja täältä koitetaan muotoilla sillä tavalla, että kun se toi venttiili aukee, niin sieltä tulisi ilmaa sitten vähän paremmin tänne ilma- ja bensaseosta tänne sylinteriin, niin nää on niin mustia nää kaikki tässä nyt, kun ne on tommosia nokisia, niin tuossa kun näkee, niin siinä on. No, katsotaas nyt, kun ruvettiin kerran kahtamaan. Työntömitalla katsotaan tuosta noin. Semmonen noin 3,5 milliä on tossa rako, mista mahtuu tulemaan ilmaa ja polttoainetta tänne sylinteriin. Ja nyt mulla on tässä vieressä, mitä minä olen vähän aloitellut. Niin siinä on 5,5 milliä on tällä hetkellä. Elikkä siinä on jo ei joko 2 milliä, mutta ruvetkaapa laskemaan prosentuaalisesti paljonko se 2 milliä on tosta, no, jokainen varmaan osaa itse laskea. Jos ei osaa, niin kysyy kaverilta sitten, että mitä se tekee prosentuaalisesti. Paljonko siinä on tavallaan virtauspinta-alaa enemmän. Joo, mutta kiitoksia ja pysykähän kanavalla, niin saatte tietää, että mitä tehdään ja mitä tähän on tehty ja kaikkea muutakin kivaa. Kiitos, morjens!